Mä voin lisätä tähän listaan vielä kaksi tämmöistä mielenkiintoista faktaa. Meillä oli tuossa osakunnan, kahtena vuonna peräkkäin on ollut Epon osakunnan stipendijako. Ja olen ollut siellä entisenä inspektorina mukana. Viime kerralla oli 14 stipendia maisterivaiheeseen ja 8 stipendia tohtorivaiheeseen, eikä yhtään poikaa lavalla. Ja edellisenä vuonna sinne mahtui yksi poika lavalle, joka itse sanoi, että kyllä minua hävettää, kun nuo tytöt tunkee niin lähelle, kun se lava oli aika pieni. No samaten oli sitten laskettiin viime vuonna Helsingissä semmoiset lukiot, joihinka keskiarvoraja oli yli 9 pääsyraja. 84% oli tyttöjä näissä lukioissa, jossa siis meni yli 9 keskiarvo. Ja no, se, mikä minua kiinnosti, oli se, että kun opettajilta kysyttiin, että onko tässä ongelmaa, niin kaikki vastasivat, että ei. Ja eräs opettaja sanoi, että tällä korjataan vuosisatainen vääryys. Ja sehän on hyvä, aina entisellä uudella vääryydellä entinen vääryys korjataan. Samaten minua kiinnosti tuossa, kun Matti esitti näitä kommentteja. Kaikki ne, jotka sanoivat, että pojilla on jotain ongelmia, olivat miehiä. Kaikki tutkijat, kiinnitettekö siihen huomiota? Tämä on erittäin sukupuolittunut jo tutkimusta myöten ja mielipiteitä myöten. No, tuo Matin esitys oli aivan erinomainen. Se oli niin erinomainen, että minä aivan innostuneena kuuntelin, mutta minusta tuntuu, että ei minulla ole mitään uutta sanottavaa. Se, mikä tuli mieleen, niin Matista kyllä ei olisi kokoomuksen kansanedustajaksi. Eikä häntä kokoomuksen riveihin varmaan valittaisi. Mutta se sisältö oli ihan erinomainen. Mä en voi oikeastaan sanoa muuta kuin komppaan häntä. Mutta jos mä kuitenkin esitän nyt sitten muutamia tällaisia ajatuksia, joita olen tähän kasannut. Olin aika hämmästynyt, kun näitä asioita rupesin selvittämään tutkimuksen kautta tästä intohimoisuudesta, mikä tähän liittyy. No, siinä mielessä olen elänyt norsunluutornissa, että olen hämmästynyt monen muunkin asian kanssa siitä, että kun tuon tutkimusfaktoja esille, niin herätänkin intohimoja. Ja kahdenlaisia intohimoja. Toiset ovat ne kysymykset, minulta kysytään, että kuinka tämä liittyy teidän perheeseen. Ja olin aika hämmästynyt, kun ensimmäisen kerran kuulin tämän kysymyksen ja vastasin, että ei mitenkään. Että kuinka tämä poikien huollon koulumenestys liittyy teidän perheeseen. Ja nyt sitten jo viime muutaman kerran olen joutunut vastaamaan, että ei todella mitenkään. Että minä en aja tätä asiaa sen takia, että kostaisin opettajille omien lasteni menestyksen tai jollain tavalla nyt sitten puhuisin jotain lastenlasteni tilanteesta. Meillä on perheessä sopimus, että minulla ei ole lapsia eikä lastenlapsia, mutta nyt uskallan, kun tämä on näin suljettu joukko, sanoa. Minulla on yläasteella kaksospojat. Toisen keskiarvo on 9,8 ja toisen keskiarvo on 9,7. Ja heillä on vain hyviä opettajia. Ja tämä kuuluu juuri niihin asioihin, että isoäiti joi ja poltti ja eli 100-vuotiaaksi, mutta siitä huolimatta ilmiö tupakoinnin vaarallisuus on olemassa. Ja tästä ilmiöstä olen puhumassa enkä purkamassa oman perheeni frustraatioita niin usein kuin minulta onkin tätä asiaa kysytty. Samoin minulta on kysytty, että tajuanko, mitä hallaa teen feminismille. En tajua. Sitä mä en tajua ollenkaan. No, näillä puheillani. No nyt, hetkinen, mistä tämä menee eteenpäin? Tästä taaksepäin. Ensimmäiseksi ajattelussa ei ole eroja koulusuorituksissa on. Niin tartuin tuohon Jarkon kysymykseen, että mitä sitten? Ja suuri kysymysmerkki. Ja odotan todella hyvin kiinnostuneena, että mitä seurauksia Jarkko sillä näkee. Minä yksinkertaisesti sanoisin vain näin, että seuraukset ovat suuret, että koulusuoritusten seuraukset sekä yhteiskunnallisella tasolla että yksilötasolla.
Me elämme kuitenkin niin suorituskeskeisessä yhteiskunnassa, että poika, lapsi, oppilas, joka saa jatkuvasti huonoja arvosanoja, niin se on se hänen minäkuvansa, se on hänen käsityksensä itsestään. Ja ne kertomukset sitten, kuinka tämä käsitys itsestä korjautuu ja sitten tuleekin menestystarina, niin ne ovat kuitenkin harvinaisempia. Yleisimpiä ovat ne tarinat, joissa tämä huono koulumenestys on muodostunut oppilaan käsitykseksi kaiken kaikkiaan omasta itsestään. Ja sitä Fenix-linnun omaista nousua ei ole koskaan tapahtunut. No, sitten mitä sitten yhteiskunta, mitä seurauksia on? Niitä nyt aivan erinomaisesti tässä edellisessä Matin puheessa jo kerrottiin. Nyt sit seuraavaksi mä puuttuisin otsikossa tähän, kun sanotaan, että ajattelussa ei ole eroja, koulusuorituksissa on, ajattelussa on eroja. Ja nyt me tulemme juuri siihen otsikkoon, että ismit ja faktat. Mitä enemmän tutkimusta tulee, sitä enemmän me toteamme, että yleisellä tasolla on eroja tyttöjen ja poikien kognitiivisissa suorituksissa, kiinnostuksissa, motivaatiossa ja innostuksissa. On hyvin suuriakin eroja. Ja erinomaisesti Matti pohti näitä mahdollisuuksia, mutta sitten me voimme mennä myöskin tämmöiselle vielä enemmän nykyhetken tasolle. Esimerkiksi tällaiset tutkimukset, joihin en ole koskaan nähnyt viitattavan koulumaailmassa ja koulukeskustelussa, on testosteronin yhteys kognitiivisiin suorituksiin. Ja ihan viime aikoina siitä on tullut todella paljon semmoista tietoa, joka olisi hyvin käyttökelpoista. Mutta kaiken kaikkiaan se osoittaa vain sen, että meillä on eroja tyttöjen ja poikien toimintamalleissa. Ja ne erot ovat niin suuret, että niitä olisi aihetta pohtia silloin kun me mietimme, että millä tavoin opetusta järjestetään. Ja nyt tämä, eiköhän se tietenkään tarkoita sitä, että testosteroni tekee koulusuorituksen. Se on vain se ensimmäinen, joka on nyt otettu tutkimuksen kohteeksi ja joka on selkeästi tuottanut korrelaatioita ja antanut vihjeen siitä, että hormoneilla on merkitystä kognitiivisessa toiminnassa ja asiaa kannattaa tutkia. Emme nyt ole vielä tämän pitemmällä, olemme siinä, että asiaa kannattaa tutkia. Sitten oli mielenkiintoista oli tämä, että silloin kun itse luin 100 vuotta sitten, luin tenttejä, niin silloin puhuttiin hyvin paljon siitä, kuinka esimerkiksi matemaattisen ajattelun eri osatekijät ovat tytöillä ja pojilla erilaisia. Ja silloin esimerkiksi nostettiin spatiaalinen ajattelu. Spatiaalinen ajattelu, missä sitä nyt tarvittaisiin, peruuttamisessa esimerkiksi, kolmiulotteisuuden hahmottamisessa, geometria, entinen geometria pohjaa spatiaaliseen ajatteluun. Ja poikien spatiaalinen ajattelu oli tyttöjä parempaa. Sitten oli hyvin pitkän aikaa semmoinen hiljaisuus, koska ylipäätään tämmöiset älykkyyden faktorit ja älykkyyden osatekijät, ne eivät olleet kovinkaan mediaseksikkeitä, niitä ei kauheasti tutkittu, kunnes jälleen nyt on tuotu ihan tämä sama, mitä silloin 60-luvun lopussa luin itse loppuvaiheen tenttikirjoista, niin on jälleen nostettu nyt esille ja todetaan, että poikien spatiaalinen ajattelu on tyttöjä korkeammalla. No nyt tähän yleensä esitetään vastaväite aina, että yksilölliset erot ovat suuremmat kuin tämmöinen keskiarvo, joka muodostuu. No tähän tutkija vastaa tietenkin sen, että mikä olisi sellainen tutkimustulos, joka kattaa 100% keiseistä. Tämähän on fakta, joka on joka ikisen tutkimustuloksen kanssa. Aina me löydämme ilmiön, aina me löydämme keskiarvon, joka ei koskaan kata kaikkia yksilöitä, vaan sinne jää aina suuri yksilöiden välinen varianssi. Jolloin ilmiötä tietenkin muutetaan sillä tavoin, että annetaan enemmän yksilöllistä vapautta, mutta ei sillä tavoin, että kielletään ilmiön olemassaolo. Ja se on se mielenkiintoinen, joka tällä hetkellä on eräs este sen asian pohtimisessa, että mitä meidän täytyisi opetussuunnitelmien kanssa, mahdollisesti opetustapojen kanssa tehdä, niin että me tavoittaisimme tytöt ja pojat, kun me kiellämme tämän ilmiön olemassaolon.
Emme me vastaavasti esimerkiksi lukihäiriöitä kiellä, että ilmiötä ei ole olemassakaan. Mutta tämä ajatus siitä, että olisi todella jotain biologista, joka tulisi huomioida, niin se on minulle käsittämättömällä tavalla lähes punainen vaate jossakin tutkimuksessa. Ja ensin kun me tunnemme ilmiön, niin sen jälkeen me voimme siihen vaikuttaa. Ja sen jälkeen me voimme sitten lähteä pohtimaan sitten, että mitä me teemme tytöille, että he innostuvat tästä, mitä me teemme pojille, että he innostuvat tästä, kuinka toimia. Koulusuorituksen erojen selityksiä. Tämä minusta on mielenkiintoinen tämä, että me tiedämme, että tämä poikien myöhempi murrosikä on ilman muuta yksi selitys. Mutta sitten olen joskus törmännyt sellaiseen tutkimukseen, jonka lopputuloksena on pohdittu sitä, että kulkevatko kognitiivinen kehitys ja murrosian kehitys sittenkään sillä tavoin tasajalkaa, että tästä löytyisi koko selitys. Motivaatio, keskittyminen, tarkkaavuus, itsehallinta, itsekontrolli, nämä kaikki ovat selvästi yhteydessä siihen, että saavuttaa aikaisemmin murrosian. Mutta miten on kognitiivisen kehityksen laita? Tämä on vielä avoin kysymysmerkki. Mutta se, mikä minusta on mielenkiintoisempaa tässä, on se, että olen joskus sanonut, että jos me olemme niin vakuuttuneita siitä, että tällä on merkitystä, että tytöt tulevat aikaisemmin murrosikään, niin eikö kaikkein yksinkertaisin ratkaisu olisi silloin se, että pojat aloittaa koulun puoli vuotta myöhemmin. Heitettynä ilmaan tämmöinen ajatus, että poikien täytyy olla kaikkien täyttänyt 7 vuotta ja tytöille riittää se, että he ovat sinä vuonna syntyneet. Tämän tapaisia pohdintoja. Ja jälleen joudun hämmästymään sitä, koska tämä nähdään epätasa-arvoisena. Mutta sitä ei nähdä epätasa-arvona, että eroja on olemassa, mutta sitten semmoinen niin kuin ilman heitetty ehdotus siitä, että jos me olemme sitä mieltä, niin silloinhan tämä on hirveän yksinkertainen ratkaisu. Tai me teemme jotain muuta vastaavaa sitten niin, että pojilla on aikaa sitten siinä vähän aikaa hidastella. No sitten motivaation puute, sen me tiedämme, mutta mikä on mielenkiintoista tässä keskustelussa on tämä, että seurasin oikein, voisi sanoa, suurennuslasilla kiinnostuneena, kun PISA-tulokset lähtivät laskemaan. Kenessä oli syy? Vanhemmissa. Ihan systemaattisesti lehdet kirjoittivat siitä, miten PISA-tulokset ei laske, kun vanhemmat ovat niin välinpitämättömiä ja he eivät opeta lapsia lukemaan ja he eivät romaaneita tuo lapsille ja niin edelleen. Jolloin kaiken kaikkiaan minua tutkijana joskus vaivaa tämä tässä koulukeskustelussa oleva ihmiskuvan epäloogisuus. Kun välillä puhutaan asioista sillä tavoin, ikään kuin ne olisivat, että tutkijan mukaan ne ovat geneettisiä, perinnöllisiä. Että jos asia on näin, niin silloin se on perinnöllistä ja silloin sille ei voi mitään. Ja sitten toisaalta on tällaisia, että koulun tulisi kasvattaa motivaatiota, mutta kun se motivaatio puuttuu, niin silloin keskustelu kääntyykin sillä tavoin, että ikään kuin motivaatio olisi jotain, jonka lapsi tuo kotoa vanhemmiltaan taskussa mukanaan kouluun. Eikä koulu olekaan vastuussa siitä, että motivaatio herää, vaan se onkin siltä jostakin, että lapsella ei ole motivaatiota. Koulu ei voi tehdä mitään, kun lapsella ei ole motivaatiota, kun vanhemmat eivät panneet motivaatiota taskuun. Tätä tarkoitan tällä ihmiskuvan epäloogisuudella, mikä meidän tämänhetkistä keskustelua vaivaa. Että meidän täytyisi tarkemmin pohtia sitä, että jos me otamme tiettyjä asioita arvioinnin kohteeksi, niin meidän täytyy tietää, että ne ovat perinnöllisiä. Tietyt persoonallisuuden piirteet, temperamenttipiirteet ovat tämänhetkisen tutkimuksen mukaan kiistatta suureksi osaksi perinnöllisiä. No silloin meidän täytyy sitten miettiä, että mitä koulu tekee niille, voiko se vaikuttaa, millä tavalla, mutta ennen kaikkea se, että kuinka koulu sitten arvostelee tämmöisiä perinnöllisiä piirteitä. Tämä keskustelu tulisi mielestäni viedä paljon tarkemmalle ja paljon täsmällisemmälle tasolle, että mitä piirteitä tarvitaan, millä tavoin, miltä osin ne tulevat mistäkin, miltä osin ne tulevat koulusta, miltä osin ne tulevat ympäristöstä, miltä osin kulttuurista. Koska nyt tätä keskustelua minusta leimaa semmoinen tarvehakuisuus, että selitykset löytyvät aina sen mukaan, mitenkä ne sopivat puhujalle ja mitenkä ne sopivat siihen tilanteeseen. No,
Onko minulla sitten mitään faktaa sanottavaa? No minulla on kyllä tämmöinen fakta kerrottavana ihan omien tutkimukseni perusteella, että tyttöjen ja poikien koulusuorituksia arvioidaan eri tavoin. Tämäkään ei ole uutta, koska kuulemma se on esitetty jo milloin se olikaan. Oliko se jo Koskeniemellä? En muista, mitä Matti sanoi, mutta tämän tietävät kaikki. Mutta minulla on nyt numerotietoja tästä asiasta, minkä kaikki tietävät. Ja tähän vaikuttaa, no ensinnäkin mihinkä se perustuu? Me teimme jokin aika sitten tämmöisen 10% edustava otos suomalaisista kouluista suhteutettuna koulujen lukumäärään läänissä. 10% heistä 2000 yläasteen oppilasta randomisti valittu. Ja saimme aika paljon sitten konkretiaa sille, joka se ei mitenkään mullistanut maailmaa eikä muuttanut maailmaa, mutta toi numeroita sille, mitä tiedetään ja mitä on ilmassa. Ja tulos oli se, että tyttöjä ja poikia arvioidaan eri tavoin. Heidän oppimistuloksiaan arvioidaan eri tavoin. Ja olin jakanut sen sillä tavalla, että ensiksi olivat tämmöiset käsitykset osaamisesta, mitkä ilmeisesti vaikuttivat. Ja tämä ilmeni sillä tavoin, että tytöt saivat osaamistaan korkeampia matematiikan numeroita. Ja tietysti tässä on PISA-tutkimuksissa on kerrottu tästä koulujen välisistä varianssista, opettajan välisistä varianssista, mutta me tarkastelimme tätä, että me otimme täältä sitten tämmöisen sattumanvaraisesti valitun, oliko se 400 vai 500 oppilasta, ja heillä pyöritettiin sitten, nyt sitten kuin anonyymisti, tämä Niilo Mäki-instituutin matematiikan osaamistestit. Ja ne ovat oikeastaan ihan samoja kuin koulun matematiikan tehtävät. Et siinä ei sen ihmeellisempää matemaattista lahjakkuutta tutkittu, vaan ihan koulun matematiikan tehtäviä. Erona oli se, että ne arviointi oli sitten, tapahtui anonyymisti ja irti niin kuin sitä koulukuviosta. Ja tulos oli se, että tytöt saivat osaamistaan korkeampia numeroita. Ja tämä on minun mielestäni virhe, koska osaaminen tulisi tasoittaa, eikä lopputulos tasoittaa, vaan tulisi pohtia, että mitenkä tytöt sitten, miten, jos he tytöt osaavat huonommin matematiikkaa, niin miten he kiinnostuvat tai miten heitä opetetaan niin, että sinne tulisi tasapainotus siihen osaamiseen, eikä siihen, että me tytöille sitten lätkitään numeroita helpommin ja sillä mukaan motivoidaan heitä. No, Minusta se on hyvä ajatus, niin kauan, jos minulla olisi koulussa vain tyttöjä, mutta ei se ole poikien kohdalla oikeudenmukaista. No, samaten oli sitten hiukan tendenssiä siihen, että pojat saivat korkeampia osaamistaan, korkeampia numeroita äidinkielessä, mutta tähän tulokseen suhtaudun sillä tavalla varovaisesti, että nämä Niilo Mäki-instituutin tehtävät, jotka mittasivat sitten muka tämmöistä verbaalista lahjakkuutta, olivat aika kaukana siitä, mitä koulussa sitten näillä oppiaineilla tarkoitetaan, että melkein jättäisin sen huomiotta, mutta tämmöinen lievä tendenssi tuli, mutta tämä tyttöjen tulos oli ihan selkeä. Eli tämä on niin kuin yksi, että ajatuksena siitä, että tyttöjä palkitaan, tulisi näin palkita ja motivoida, selkeästi vaikuttaa. Ja sitten tämä lempiaiheeni, eli tämä temperamentti, jonka merkitys oli todella, todella valtava kouluarvosanoissa. Se vaikutti kaikkiin oppilaisiin. Ja keskimääräisesti sen vaikutus oli tuossa numeron molemmin puolin. Nyt on hyvin varoin puhuttava siitä, koska nämä erot olivat hiuksen hienoja, missä, ja mieluummin eroiksi ei tulkittavia, että missä oppiaineessa se oli suurin, mutta oli tendenssiä siihen, että vieraissa kielissä temperamentin merkitys oli, kun opettaja arvioi sitten sen oppilaan temperamentin, niin se oli sama opettaja, joka opetti häntä, oli suurin. Ja jostain kumman syystä vieraissa kielissä ja äidinkielessä, jossa voisi ajatella, että esiintymistaidotta kaikki, se olikin pienin. Temperamentin selitysosuus tästä varianssista olikin pienin. Se oli, ja mitä tarkoitan, niin se oli keskimäärin, jos sen käännän tämän selitysosuuden numeroiksi, niin se oli tuommoinen 1,2 numeroa, siis enemmän kuin yksi numero. Ja nyt tietysti ja opettajien välinen hajonta oli suuri. Ja
Ihan samaten niin kuin siinä, että isoäiti Joija eli kuitenkin hyvin pitkään, niin ihan sama tilanne, että eivät kaikki opettajat tietenkään anna temperamentin vaikuttaa hirveän paljon. Se on ihan selvä. Hajonta on suuri. Mutta niin kuin olen sanonut, kun olen pitänyt luentoja opettajille, että jos tulee tämmöinen tulos, niin jokaista semmoista opettajaa vastaan, joka pysyttelee hyvin siinä osaamisessa, eikä voimakkaasti muuta ylös- tai alaspäin numeroa, on opettaja, joka muuttaa 2 numeroa. En muuten ei synny tätä tulosta ilmiöstä. Et hajonta todella on suuri. No nyt siis se temperamentti, se vaikutti ylipäänsä. Se vaikutti liian paljon. Jos me ajattelemme näin, että seuraavassa vaiheessa sitten nämä otetaankin faktoina, että oppilas osaa 7 edestä matikkaa, 8 edestä kieliä, kun hän pyrkii eteenpäin, ne otetaan faktoina. Ja kenelläkään ei ole sitten aavistustakaan, että kuinka paljon painotusta opettaja on antanut kokonaisvaltaiselle arviolle, minkälainen hän on ollut. Ne yhtäkkiä muuttuvatkin numeroiksi, jotka jopa 100:n tarkkuudella sitten ratkaisevat lapsen pääsyn lukioon ja eteenpäin. Semmoiset, jossa edellisessä vaiheessa me sallimme tällaisen näinkin suuren varianssin, kun siis jos ajattelee näin, että se on yhtä ainetta kohtaan, niin sehän voi olla, siinähän tulee jo sitten huomattavan suuri ero, kun useammassa aineessa tämä temperamentin vaikutus toteutuu. Tämä oli tämmöinen yleinen, mutta se mikä siinä sitten tähän päivän teemaan sopi oli se, että tämä vaikutus oli tytöillä ja pojilla erilainen. Ja tälle meillä ei ole muuta selitystä. Me voimme antaa esimerkiksi tämmöisen selityksen, että siinä noudatettiin tämmöistä yhteiskunnan normistoa. Mutta siitä huolimatta se jäi vielä tämän ilmaan. Eli meillä siis, jos temperamentti oli aurinkoinen, sopeutuva, joustava, matala tämmöinen intensiteetti, ettei koskaan kauheasti kiihdy mistään. On niin kuin mukana ja menee ja joustaa ja hymyilee ja tekee kaikki hyvin. Se nosti kaikilla oppilailla arvosanaa, mutta tytöillä merkitsevästi enemmän. Kaikkien oppiaineiden arvosanaa. Ja mikä oli mielenkiintoista, niin semmoiset oppilaat, joiden keskiarvo oli yli 9,5, niin ensinnäkään siellä ei ollut poikia sattunut peruskoulussa kuin muutama, jolla oli yli 9,5. Meidän otokseemme ei mahtunut montakaan poikaa. Niin sitten kun me irrotimme tämän temperamenttirakenteen näiden oppilaiden, ne olivat kaikki siellä tämän temperamenttirakenteen ääripäissä. Siis piti olla tällainen. Ja se myöskin, tällainen oppilas, se myöskin vastasi sitä opettajien käsitystä, kun opettajilta sitten pyydettiin, siinä oli 300 vai 400 opettajaa mukana ympäri Suomea, ja heiltä pyydettiin sitten, että minkälainen on niin kuin tämmöinen lainausmerkeissä hyvä oppilas. Niin se oli juuri tällainen temperamentiltaan tietynlainen. Ja mikä oli mielenkiintoista, niin siellä ei lueteltu kognitiivisia asioita. Ja eikä myöskään niin kuin tarkkaavuuteen ja tämmöisiin liittyviä, vaan siellä lueteltiin tällaisia niin kuin temperamenttiin liittyviä asioita. Tämmöinen on hyvä oppilas. Eli tämä siis nosti enemmän tyttöjen arvosanoja kuin poikien. Ja tämä on ihan ymmärrettävää ja tämä on ihan järkevää. Me kaikki pidämme enemmän aurinkoisista ja sopeutuvista ja kivoista ihmisistä kuin änkyröistä. Ja silloin vuorovaikutus opettajan kanssa muodostuu hyväksi ja kaikki menee hyvin. Mutta sitten kun me tultiin tähän toiseen päähän, niin sieltä löytyikin tällainen konstellaatio, joka laski ennen kaikkea poikien arvosanoja. Ja se oli semmoinen temperamenttirakenne, johon kuuluvat ujous, varautuneisuus, negatiivinen mieliala, alakuloisuus. Ja ennen kaikkea ujous, että poika Raukka yläasteella, joka oli ujo, niin hän sai varautua siihen, että häntä verotettiin sitten oppiaineiden arvosanoissa. Ja näin sitten väittäisin näin, että tässä kouluna olisi suuri mahdollisuus ei niinkään myötäillä yhteiskuntaa. Että jos yhteiskunnassa ujous on handicap, niin se alkaa jo koulussa. Ja jos sitten ekstrovertit saavat ylimääräisiä pisteitä, niin se alkaa jo koulussa, vaan mieluummin muuttaa yhteiskuntaa. No sieltä tällä hetkellä opetushallituksen ohjeessa on, että kokonaisvaltainen arvio, jonka temperamentti ei saa vaikuttaa, se on mahdotonta. Koska heti kun me lähdemme arvioimaan ihmisen toimintatyyliä, niin kaikki se, mitä me näemme ja me pystymme, kun me pään sisään me emme pääse, kaikki se, mitä me näemme ja pystymme arvioimaan hänen tyylistään, se on temperamenttia.
Ja tämä suomalainen erikoisuus, joka toisaalta on ollut suomalaisen koulun vahvuus, on tämä, että opettaja opettaa, sitten hän itse tekee opettamastaan kokkien, sitten hän itse arvioi suorituksen, hän sitten hän antaa itse numeron, ja sen jälkeen hänen ei tarvitse kokeesta antaa sitten todistukseen, vaan hän saa vielä sitä muuttaa. Ei tässä ole todettu mitään ihmeellistä ongelmaa. Tämä antaa opettajille mahdollisuuden toimia ja muuta, vaan ongelma on siinä, ellei se numero yhtäkkiä tietyssä vaiheessa muuttuisi sellaiseksi oppilaan elämää määrääväksi faktaksi, mitä se ei ole. Silloin kun me sallimme siihen semmoinen joustavuuden ja mahdollisen motivoimisen ja kaikkea muuta, niin silloin meillä ei saisi tulla tilannetta, että se sitten onkin yhtäkkiä fakta. Tässä oli puhetta näistä anonyymeistä arvosteluista. Nehän on käytössä aika monessa maassa ja kyllä niistä on todettu juuri se, että siinä vaiheessa kun tarvitaan semmoista tietoa, jonka tulee kertoa se oppilaan osaaminen eikä muuta, mahdollisen tulevaisuuden kannalta, niin anonyymi arvostelu on ihan yksi tämmöinen varteen otettava asia. Mitä tehdä? No ensinnäkin minulla on usein semmoinen ajatus, että ei minun tarvitse itse hirveästi kertoa, mitä täytyy tehdä. Kyllä fiksut opettajat ja kouluhallitukset, kun heille kertoo tämmöisiä faktoja, niin kyllä he itse tietävät paremmin kuin minä, mitä täytyy tehdä. Mutta se, mitä tällä hetkellä asettaisin kyllä kyseenalaiseksi, on tämä, kun me hyvin varhain olemme ottaneet semmoisia opetusmenetelmiä käyttöön, jotka paperilla kauniisti vahvistavat itsenäisyyttä ja omatoimisuutta ja kaikkea mahdollista ja oikeasti vahvistavat niiden omatoimisuutta, joilla on kapasiteettia itsenäisyyteen ja omatoimisuuteen ja kaikkeen muuhun, mutta jotka oikeasti lähtevät jo juuri näitä poikia, joista me tässä puhumme, niin lähtevät syrjäyttämään. Voi se vanhempien määrä, joka on ottanut minun yhteyttä tämmöisiä 90-vuotiaiden poikien vanhempia, tässä esimerkiksi ilmiöopetuksesta, että mitä ihmettä tehdä, kun poikani suu auki ihmettelee koulussa, että mihin ryhmään minun pitäisi mennä, mitä minun pitäisi tehdä. Ja kun ei tiedä, mitä pitäisi tehdä, niin menee pelaamaan nurkkaan iPadillään jotain. Sinä aikana, kun ne tietynlaiset tytöt porskuttaa ja tekee ryhmätöitä ja esiintyy ja tekee projektia ja tekee vaikka mitä. Tämä olisi minusta semmoinen asia, jota ihan todella kriittisesti täytyisi tarkastella sieltä ruohonjuuritasolta, eikä vaan siltä, miten hienona se ideana näyttäytyy, kun kuitenkin meidän koululaitoksessa on ollut aina semmoinen ajatus, että kaikista pidetään huolta, niistä huonoista pidetään ja nimenomaan niistä pidetään huolta. No ihan viimeksi en malttanut olla tuossa sitten kirjoittamatta näin, että opettajan kokemuksella ja sukupuolella on erittäin suuri merkitys siinä, että kuinka paljon hän pystyy erottamaan tämmöiset kulttuuriset odotukset siitä, minkälainen hyvän ihmisen, lainausmerkeissä hyvän ihmisen tulee olla ja minkälainen on se kasvava lapsi. Ja siinä on sekä sukupuoliero että ikäero. Miehet ymmärsivät poikia merkitsevästi paremmin. Kokemuksen mukana lisääntyy kyky ymmärtää kehittyvää lasta. Ja jos sanoisin jälleen tällaisessa suljetussa piirissä, että kaikkein kamalimpia olivat huippuarvosanoilla juuri valmistuneet nuoret naisopettajat. Kiitos. Ja miettimään sitä, että jos nyt ajatellaan, että pojat ovat tuossa vaikka myöhemmin koulun, niin kasvaako siinä silloin riski siihen, että teoreettinen ajattelu ei pysty kehittymään samalla tasolla kuin tytöillä, koska otan hyvin karkean ja ehkä vääränkin esimerkin, että viulunsoitto pitää aloittaa 3-vuotiaana, jos aikoo tulla huippuviulistiksi. Jos jotain ihmisiä, jotka eivät kauheasti käy kouluja, niin he alkaa sitten opiskella vanhemmalla jälkeen, joille kuuluu tämmöisen väitteen, että heillä on se teoreettinen ajatteluvaihe, se tavallaan kehitysvaihe on mennyt jo umpeen ja he eivät pysty omaksumaan tiettyjä teoreettisia perusasioita enää niihin, mikä pystyy oppimaan. En tiedä, onko tämä totta, mutta on kuullut. Ja mietin, että olisiko se siinä mielessä vähemmän riskialtista korjata sitä pedagogiikkaa niille pojille sopivammaksi kuin se, että myöhästettäisiin se poikien koulutus.
No, tämä on ihan totta tietysti, että jos ihminen ei ole käynyt koulua, niin hänen teoreettinen ajattelunsa on erilainen. Mutta siis ei meidän yhteiskunnassa ole mahdollisuutta siihen, että tipahtaisi tällä tavalla. Että jos ajatellaan, jos poikien kehitys, jos me siis pystymme sen osoittamaan, tämä iso jos, että pojat ovat selvästi tässä kehitysvaiheessa jäljessä, niin ei se muutu se kehitysvaihe. Meillä on juuri se, mä olen usein kritisoinut sitä, että me unohdamme täydellisesti tämän maturiteetin silloin, kun me puhumme tämmöisistä asioista. Jos he ovat kehitysvaiheessa jäljessä, niin he opivat niitä asioita. He vaan frustroituu ja se viivästyy se kehitys. Ja eihän heitä tässä vaiheessakaan tietenkään voi heitteelle jättää. He ovat esimerkiksi esikoulussa. Semmoisessa opetuksessa herätän tämän enemmän, en tämmöisenä ehdotuksena, vaan tämmöisenä pohdintana, että meillä on tietynlaisia vaiheita. Että jos me todella osoitamme näin, että tytöt ovat tässä kehitysvaiheessa ja pojat ovat tässä, niin kyllähän meidän täytyy silloin ajatella näin, että tosiaan että se pedagogiikka tulee sen kehitysvaiheen mukaan, emmekä me usko yliluonnollisiin kykyihin, että me pedagogiikalla muutamme biologista kehitysvaihetta. Ja kuitenkin se ajatus on, siis mehän nyt tällä hetkellä just vähän aikaa sitten tuli tutkimus, että tämä ero, niin se kumuloituu niille pojille, jotka ovat syntyneet lokamarras-joulukuussa. Että ne ovat erittäin suuri riskiryhmä, että heidän koulumenestyksensä, siis vaikka he ovat ikänsä nähden älykkäitä poikia, niin heidän koulumenestyksensä on ensimmäisten ikävuosien aikana merkitsevästi huonompi kuin muun luokan. Ja vaikkei sillä koko tällä uran kannalta ole ehkä merkitystä, niin sillä on juuri se merkitys, että alkaa muodostua se kuva, minkälainen minä olen oppijana. Opinko minä asioita, selviänkö minä, onko koulunkäynti kivaa. Että he ovat oikeasti, että jos toinen on syntynyt tammikuussa ja toinen on syntynyt joulukuussa ja sitten lisäksi tulee vielä tämä ero, niin me voisimme niin kuin miettiä tämmöisiä asioita. Joo, nämä on hyviä pointteja. Sitten vielä viittaan tässä, minkä takia ylipäätään kysyin tätä, niin oli juurikin semmoinen tutkimustulos, jossa oli käytetty poikien kohdalla suppeaa opetusmenetelmää, jolloin ja oli muutamassa vuodessa oppinut huomattavasti tyttöjä nopeammin. En tiedä, missä se tutkimus on, mutta olisin sanonut tässä kirjassa, joka väitti, että tämmöinen tutkimus on tehty. Jakko saa varmaan vastata. Eikö ole niin, että tyttöjen ja poikien ylioppilaskirjoituksen tuloksissa ei ole merkitsevää eroa? Kuinka on? Mä käyn näitä vähän läpi. Okei. Se on yksinkertaista vastausta. Niin ole. Sinun täytyy ottaa oppiaineita ja yhteistoista huomioon. Mutta Liisa oli kyllä tietenkin oikeassakin, että ei tämä... No, minulla on oma puheenvuoro, mä osaan nyt esillä olleista sanon jotakin. Ongelma on, että jos tässä olisi simppelit ratkaisut, ne olisi jo löydetty. Tässä ei ole mitään yksinkertaisia ratkaisuja. Muuta kuin lisäämällä tavallaan sitä yksilöllisyys. Yksilöllisyyden huomioon ottamista, joka samalla tuo sen, että muut tekijät tuottaa sinne ekspansiovoimia, jotka pitäisi ottaa myös hallintaan. Ja se on siis eräällä tapaa sanottuna moniulotteisen avaruuden hallinta, jossa yhden dimension vapauttaminen tuo muita ongelmia. Ja loppujen lopuksi kuitenkin kun ideana on, että se tulisi olla niin yksilöllistä kuin se voisi olla, joka on ainoa järkeä periaate. Ja siellä on kuitenkin 30 lasta yhtä aikaa. Se luokan kuljetusjärjestelmä, niin kuin Matti sanoi, se tuo jo mukanaan ihan sen omat kotkotuksensa, jotka ilmenee sitten Liisan tutkiman temperamenttimuotojen kautta. Siellä on eräitä nurkkia, joissa häiriö, se prosessi on paljon vahvempaa kuin toisilla. Ja sen takia se on siis tämmöinen monen muuttujan yhtäaikainen optimointiongelma, mikä on siis kyllä vähän ikävä vastaus, mutta näin se on. Mattilla oli vielä. Joo, Lassi Laakso. Ensinnäkin kiitos sieltä erityisestä ja komppaa kaikkea niitä asioita. Mutta tosi tämmöisen esille, että mä miehen malmi puuttuu pojilta monesti, eli 73% peruskoulutuksesta on naisia. Ja semmoinen osaava miehen malli, se osaattaa puuttua, jos ei sitä ole edes kotona, on ystävät ja äitiä tai täisiä tällaiseen. Niin semmoinen
vaikuttaa varmasti myös tämä asia. Toinen asia sitten tämä vähän erityisenkin luennon pitäjään se, että opetetaanko siellä koulussa todella myös semmoisia, joita mitkä poikia kiinnostavat, vai onko se painottunut niin asioissa, jotta tytöt kiinnostavat joku yleisimmissä täällä näin. Esimerkiksi tekniikka ja tietotekniikka, jotka tavattomasti kiinnostaa kyllä poikia. Niiden tulisi vähän ajatella. Ja vielä tuohon naisopettajien koko suuren määrän, niin jos naisopettajalla ei ole omia poikia, niin eihän kyllä pääse sinne poikien pään sisään. Se on vaikeaa ymmärtää naisen ihmisiä poikia, jos ei omia, tai siis kun naisopettaja ymmärtää poikia, jos ei itsellä ole, niin tämä itten tiedä sen ihan omasta kokemusta. Enemmän sinne miesopettajia, millä te saadaan sinne kiintiöt on poistettu sitten jo aikaa sitten perustuslain vastaisina kiintiöt kyllä hyväksytään jossakin muissa asioissa, että saadaan kysymyksiä, mutta yksi tässä asiassa ei ole hyväksytty sitten. Se on mielenkiintoista, koska joo, sen tulee sitten kyllä että mullakin herää sellainen ajatus, että tyttö, joka saa paremman, huomattavasti paremman pistemäärän pääsykokeessa, ei pääse, kun poika hänet ohittaa. Tämä on aika vaikea kysymys. Tämä on todella iso juttu. Mutta mä sanon näin, että meille tuli pienenä hämmästyksenä tämä, kuinka suuri vaikutus opettajan sukupuolella on tähän käsitykseen siitä, minkälainen oppilaan pitää olla. Me oltiin pikkusen naivia ja odotettiin enemmän, että kun niin paljon kuin puhetta on ja niin valtavan paljon kuin kerrotaan ja on tämmöisiä, on ismejä juuri millä tavalla koulu toimii ja mitä koulu odottaa ja muuta, niin meille tuli kyllä hämmästyksenä se, että se minkälainen opettaja odottaa oppilaan olevan ei ole muuttunut kyllä mun kansakouluajostani yhtään oikeasti sitten käytännössä. Niin paljon kuin paperilla on tapahtunutkin sitten muutosta. Ja se näkyy sitten esimerkiksi sillä tavalla juuri näin, että ennen kaikkea juuri nuoret naisopettajat. Tietysti joku sanoi sitten, että entäs jos ne pojat käyttäytyivät nuoria naisopettajia kohtaan sitten huonommin. Ihan mahdollista, yläasteen pojat. Se on täysin mahdollista. Me emme tiedä syytä. Katsotaan, me emme menneet sinne luokkahuoneeseen. Mutta kuitenkin tämä numerotulos oli se, että heillä poikien aktiivisuus, ihan fyysinen aktiivisuus, ja laski huomattavasti numeroa ja sitten samalla myöskin ujous. Mä oon joskus esittänyt semmoisen kysymyksen, että on ihan selvää, mitä koulu odottaa tytöiltä. Koulu odottaa tytöiltä ihan sitä samaa, mitä yhteiskunta odottaa. Iloisuutta, ekstroverttiutta, aurinkoisuutta, joustavuutta, mutta mitä ihmettä koulu odottaa pojilta. Siihen meillä ei tullut vastausta. Kiitos. Minusta on kyllä aika jännä tämä keskustelu tästä sukupuolesta sillä tavalla, että sehän toisaalta sitten se suora johdan seuraava vaihe on se, että ammatillisella koulutuksella ei ole kovin suurta merkitystä. Siis tavallaan niin minusta aika vähän arvostaa sillä koulutusta ja itse kohtasin tämän 1990-luvulla, kun olin vastuussa siihen aikaan, niin perhesuunnittelusta ja sen vaiheessa myöskin seksuaaliterapiasta ja kasvatuksesta. Ja mentiin muun muassa Hollantiin oppimaan, miten seksuaaliasioita opetetaan ammatillisessa koulutuksessa. Se oli hyvin vahva sellainen ajatus, että henkilön, siis ammattihenkilön oma orientaatio seksuaalisuuteen ja omat asenteet ei saa millään tavalla vaikuttaa siinä vuorovaikutustilanteessa. Ja siis se, että miten sä koet sen seksuaalisen prosessin, mihin sä tutustut vuorovaikutustilanteessa, niin se ei saa, sun tunne-elämässä ei saa tästä vaikuttavaa, vaan ammattitaitoinen, sellainen ammatillinen asenne, professionaalinen asenne, joka täytyy johtaa sitä. Tämä on jotenkin ristiriitassa tämän pedagogisen rakkauden kanssa. Et siis koulumaailmassa lähdetään kuitenkin siitä, että se tunneside on tärkeämpi kuin ammatillinen osa. Puhutaan välittämisestä ja näin päin pois. Mä oon joskus tehnyt vähän lääkärin työtä ja joutunut poliklinikalla hoitamaan esimerkiksi kurkuja, jotka on oksentanut ja paskanut päälleen. En ole tippaakaan rakasta. Mutta kyllä ruhjeet, haavat, murtumat on hoidettu. Me ollaan tässä yksi sellainen kysymys, että tämä tämmöinen pedagoginen ratkaus pitäisi purkaa ja se sukupuoli orientaatio, joka syntyy kokemuksen kautta, ja mennä sinne koulutukseen, että sitten täytyy vaan ottaa koulutusta.
Ja oma kysymyksessä on sitten se, että minkä ihmistä me oletetaan, että tämä vastavalmistunut opettaja on valmis opettamaan. Silloin tulee tämä tutorointi, mentorointi, työnohjaus, joka pitäisi mennä myös siihen sitten tähän niin kuin ammatilliseen osaamiseen lasten ryhmän hallinnassa ja kohtaamisessa. Tämä on ihan mielenkiintoinen, että täältä varmaan taas tietää tämä voimakkaan keskustelu, mitä käydään, että opettaja opettaa persoonallisuudella. Minä olen sanonut, että opettaja ei saa opettaa persoonallisuudella. Sillä hetkellä, kun opettaja lähtee persoonallisuudellaan opettamaan, niin alkaa tulla vääristymät. Hän tykkää jostakin, toisesta ei tykkää, vaan hänen pitää opettaa koulutuksella, ammattitaidolla, osaamisella, kokemuksella, mutta ei persoonallisuudella. Mutta se on niin kaunista ja lämmintä. Se on ihan tihkuu semmoista ihan ihanuutta, kun minä persoonallisuudella opetan, niin kaikkia rakastan. Minä olen kerran säilyllä luennolla, oli tämmöinen keskustelu, että mä sanoin, että arvosana pitää tulla osaamisessa. Niin eräs opiskelija kysyi minulta sitten, että oletko sä todella sitä mieltä, että jos oppilas kotona pahoinpidellä isä, äitiä niin isä on alkoholista ja ruokaa ei ole, niin mun pitäisi vielä antaa sille matikasta 6. Hän itki melkein, niin sanotaan, että jos se matikka on, on 6. Niin hän huusi, että kyllä sä olet kylmä ihminen, sä olet kylmä ja kova ihminen. Ja mä sanoin, että silloin sun täytyy opettaa häntä niin, että hän oppii matikkaa ja pärjää maailmassa. Ja jos kotona on ongelmia niin, että on pahoinpitelyä, niin sun täytyy tehdä siitä ilmoitus. Et sä hoida sitä antamalla 10 kutosen matikan osaajalle. Ja hän suuttui niin, että hän käveli pihalle.